Hyvää huomenta. Mulla on tänään lepopäivä, joka tarkoittaa sitä, että mä en tee mitään liikuntaa tänään. Mä en mene juokseen, mä en tee lihaskuntoa, en mene pyöräilemään. Korkeintaan kävelen kaupassa. Se on iso liikunta, mitä mä teen tänään. Ja muuten tulevan levättyy. Katon ehkä jonkun leffan, rentoudun, nostan jalat ylös, otan ihan iisisti. Ja aloitan päivän, mä syön nää 3 nektariinia. Ja siitä se päivä lähtee. Tietysti join litran vettä heti aamulla. Ja nyt mä vedän nää 3 nektariinia aamulla. Mä tein tämmösen pirtelö, mihin mä laitoin joku 7 omasta omenapuusta poimittua omenaa. Sitten 3 banaania, vähän pellava siemeni ja aurinkova siemeni. Napostelen tässä vähän viinirypäleitä. Samalla kun luon juoksijalehteen. Keitin kattilallisen kaurapuuroa ja heitin reilusti mustikoita ja muusta herukoita sekaan. Kävin pikaisella kauppareissulla kävellen tuossa lähikaupassa. Ostin salaattia, romaine salaattia, sitten banaaneja ja sitten vähän omenoita. Oli pakko keittää toinen satsi kaurapuuroa. Oli niin hyvä. Ja jälleen kerran, reilusti marjoja sekaan. Tässä mulla on ihan vaan keitettyä lanttua ja porkkanaa ja linssejä. Ja sitten kun mä oon tän syönyt, niin mä menen vähän editoimaan videoita ja sitten mä teen pienet venyttelyt ja menen nukkumaan. Eli ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa.